Mä luulen, että mä menen kattoon tuonne Value Village, jos siellä on mitään mielenkiintoista. Joskus siellä on ja ei se maksa mitään, kun kävelee äkkiä sen läpi, ei se ota kuin pari minuuttia tässä. Käydään kattoon. Täällä muuten rupee sulaamaan. Toi näyttää, että täällä olisi 8 astetta pakkasta, mutta ei täällä oo. Siinä on noin paljon taas joku jättänyt, tuohon saa jättää lahjoituksia ja viedä tuonne taakse. Tuossa olisi muuten ollut paikka ihan edessä. No, täälläkin on paikka. Mahdunkohan mä tänne? Kyllä mä luulen, tähän mahtuu tämmönen pikkuauto. Joo, pääsee ei tarvi kauaksi kävellä. Mä käyn äkkiä kattoo siellä, jos siellä löytyy, ja sit täytyy lähteä ruokakauppaan tässä. Mennään katsomaan. Avaimet mukaan. Noi, siellä voi jotain olla tosiaan. Ei siellä mitään ollut. Turha matka. Onneksi ei siellä tarvi niitä vaatteita katella. Vaan kattelee äkkiä siitä, mitä siellä on noi tavaroita ja semmosia. Joskus siellä on jotain levyjä, vinyylilevyjä, mutta nyt ei ollut niitäkään. Ja nekin on liian kalliita, ei niitä sieltä kannata ostaa. Oikeastaan se on parempi lähteä tässä jonnekin muualle. Täytyy mennä ruokakauppaan tässä, niin lähdetään sinne. Katsotaan vähän sinne toiseen kauppaan, jos... Mä en tiedä mitä mä tarvii, ainakin perunoita tarvis sieltä. Ja... Joo, täällä on aika lämmin tää ilma, nyt aurinko lämmittää aika hyvin. Tuommoinen ihan märkää tulee jo. Piti olla yöllä, piti tulla kylmä, mutta ei se ollut kuin joku... Mitä se olisi ollut? Olisiko ollut 10-11 astetta korkeintaan ja nyt on kohta menee varmaan nollaan, tuntuu ihan siltä. Joo, mä lähden nyt katsoa sinne toiseen kauppaan, jos sieltä löytyisi jotain. Nyt tultiin sitten käymään täällä kaupassa, vihreässä kaupassa. Ja siellä ei oikein mitään semmosia hyviä seilejä nyt ollut eikä tarjouksia, niin... Otin muutaman pikku tinksin tossa ja lähdetään pistää ne pois nyt tonne kotiin päin tässä. Ja tässä ei oikeastaan mitään muuta nyt on, niin täällä vaan ilma muuten lämpenee. Koko ajan tulee lämpösempi. Se on vissiin toi aurinko paistaa. Et tuolla on niin kuin näkyy, ettei toi vesikin on kaikki tuo sulaa. Ettei ole varmaan pakkastakaan kuin ihan, olisiko 0 tai 1 asteet. Vesi tippuu tossa noin. Joo, mä lähden nyt tästä pistämään nuo tavarat pois ja lähdetään katsomaan mitä sieltä tuli. Eihän sieltä nyt paljon mitään tullut, mutta ainakin mulla nyt on jotain, että pärjätään ehkä viikonloppuun. Tässä nämä pari pientä kauppakassia sitten tonne. Ei tässä tosiaan ole kuin 2 tämmöstä. Ja katsotaan nyt mitä niissä on, ei mä sieltä mitään muuta löytänyt eikä tullut mieleen. Täällä on näitä 90 sentin sour cream ja onion sipsejä tämmösiä. Nää on ihan hyviä. Niitä ei ole pitkään aikaan ollut tommosia. Ja täällä on muuten tätä samaa, kun mä oon joskus ostanut tuolta Taalakaupasta tätä raviolea, niin tää oli sama hinta. Täällä on 92 taalaa tää tämmönen yli kilon purkki. Et tosta syö pari päivää melkein jos ei mitään muuta on, niin siinä on ainakin raviolia. Ja mähän just ostin ton toisen leipäpaketin. Siellä on vielä yli puolet jäljellä, mutta mä otin yhden tämmösen lisää, kun oli tarjouksessa, niin tää saa mennä vaikka pakastineen. Nää on tommosia kokojyvä, tai mitä nää on. Ja kokojyväleipiä, mutta jotakin kuitenkin, ettei ihan valkoista leipää tää on. Siinä on jotain eri tommosta, en tiedä. Samapa tuo. Siinä on vähän leipää. Omenatilanne mulla oli semmonen, että täällä oli enää 2,5 omenaa jäljellä. Niin omena täytyy syödä päivässä. Siinä oli tämmösiä. Mä en tiedä mitä nämä on, mutta ne näyttää ihan samanlaisilta. Ja onko ne ihan samoja kuin nämä on, ei ole sama merkki tai nimi, mutta ei se mitään. No on ihan hyvän näköisiä. Tuommoinen 3 paunan pussi, 1,36 kiloa vai mitä toi on. Siinä on vähän omenoita. Pistetään ne tonne. Tää pussi oli tyhjä, ei kun onko täällä mitään. Niin, täällä on tämmönen kurkku. Nämähän oli näitä, ei nämä ollut mitään, mitä ne piti olla. En mä muista enää. Nää on noita avomaakurkkuja, et melko varmasti. Ne toiset kurkut, ne on edelleen kovas hinnas tuokaupoissa, missä se keltas kaupassa on ollut 28 senttiä, mutta mä viittin kurkun takia lähteä sinne ajaan, niin ei noissa mitään vikaa, ne on melkein samoja. Ja täällä on sit, täällä on yksi kassi enää tässä, niin katsotaan se nyt tässä saman tien, niin päästään näistä eroon. Ja mä pistän nää sitten pois ja pääsen katteleen tonne salattuja eläimiä. Tämmösiä beef pies, nää on hyviä.
Täällä kun ei noita lihapiirakoita ole, niin on pakko syödä tämmösiä. Niissä on tuommoista niin kuin jauhelihaa tuo sisällä ja semmoinen painiin kuin tehty. Täällä on 6 niitä. Ne on hyvä lämmittää ihan vaan mikrossa. Nopeita tehdä ja vähän ketsuppia päälle, niin ne on kyllä ihan maistuvia. Ne vähän yli 200 alaa tuommoinen. Sitten siinä oli nämä. Mä otin nyt vain yhden paketin tätä, kun näin, että nämä oli taas halvalla. Niin ihan tätä tavallista craft dinneria vaan. Hätävarauta pistetään se tonne varastoon. Eikä tässä mitään muuta olekaan kuin... Niin, nämä oli... Nämä oli tota... Mitä näissä on? 2,27 kiloa, niin... Nämä oli täällä 50. Mulla oli 2 tämmöstä pussia näitä. Perunoita. Mulla on vielä tuolla muutama peruna jäljellä. Niitä ei paljon ole. Niin. Nyt on 2 pussia perunoita. Ihan normaalit tommosia. Nämä on, mä luulen, että nämä on noita... Nämä on semmosia vähän jauhosempia perunoita, mutta ei se haittaa mitään. Niinkaan kun hinta on hyvä, niin kaikki kelpaa. Joo, ei tässä mitään muuta ollut. Mä luulen, että mä pistän tosta muuten lämpiämään tämmösen. Nää on ihan hyviä tämmösiä. Mä näytän millaisia nää on. Ne on tommosia täällä. Niitä on 6 täällä. Tosta ottaa tommosen, siinä on tommonen pieni alumiinien, mikä otetaan pois tota, ei voi vissiin pistää mikroon. Ottaa tosta ton irti, ne lähtee helposti tossa. Tommonen. Pistetään, lämmitetään mikroon pari tommosta ja vähän ketsuppia päälle, niin nämä on kyllä ihan hyviä. Mä otankin tosta heti 2 noita tohon pois ja pistän nuo loput tonne jäähän. Niin. Siinä on meille heti alkupala tossa. Kahviakin voisi keittää noitten kanssa. Niin. Joo, tässä ei mitään muuta nyt ole. Laitetaan nämä pois ja sitten jatketaan hommia tässä. Eiköhän näillä nyt pärjää, ei mitään muuta ei tosiaan tullut mieleen. Mun piti tässä vielä loppuun katsoa, että mitä täällä on tää lämpötila, kun se tuntui niin lämpöseltä. Toi mittari näyttää 0 tai oikeesti se on melkein vähän yli 0. 0 paikkeilla, sen takia se oli, mä ajattelin, että täällä oli. Olisiko +1 astetta, sen takia ei se vesikään on jäässä. Eikä ole paljon pilviäkään, että on aika tämmöstä. Aika mukava ilma tässä, joo. Joo, mä rupeen nyt tossa tosiaan katteleen noita salattuja eläimiä.